Joo, nyt olisi Suzukin kesäpyörät tuolla kyyvissä ja se lähtee tuonne Helsinkiä kohti. Sieltä on uusi ajokki tulossa sitten tänne päin. Katsotaan sitten minkälainen peli sieltä tulee. Tää 2 litran bensa manulootalla. 260 000 ajettu. No niin. Nytpä täällä on se Suzuki seuraaja. Suotu Savonmualle. Hondahan siltä tuli. Honda CR-V. Dieselikonnella ja automaattilootalla. Nyt näitä on 2. Tämä on 2016 vuosimalli ja se toinen on 2011 ja tämä on pikkukoneella 1.6 ja 2.2 on se vanhempi Honda ja vetokoukku on ja autoliike katsasti tämä ja laittoi uudet talavirenkaat, hakkapelit ja kympit tähän alle, niin passaa sitten emännän tällä ajella ja lapsia kuljetella. Laitellaan tässä joku päivä tähän sitten nuo turvaistuimet paikalle ja sitten laitetaan ne toiseen Hondaan sitten niin Suzukin turvapenkit myös, niin pystyy sitten molemmilla autoilla lapsia kuljettelemaan. Mutta tämmönen oli autonvaihto. Voidaan tästä sitten vielä autonvaihtoprosessista vähän pitempikin tarina tehdä. Tätäkin Hondaa on jo syksystä lähtien oikeastaan katsellut, että milläpä sattuisi semmonen sopiva kohdalle.